Hyvää iltapäivää. Tässä kello mahtaa olla 4 jo. Minä olen Tarja Tapaninen ja minä edustan Savuton kuntaohjelmaa, niin kuin tuossa Patrik sanoi. Ja minun koordinoimanani tässä ohjelmassa on nyt sitten tämä savuttomuuden tuki ja sellainen tiiviimpi ryhmätuki, josta äsken sinäkin sanoit, kun noin viiden tapaamisen malli. Ja tämä on siis nimeltään 28 päivää ilman. Ja miksi tällainen on olemassa? Ja tämä on kehitetty tähän Savuton kuntaohjelmaan ehkä näistä syistä. Tupakasta vieroituksen ryhmätoimintaa on ollut ehkä ja on ehkä edelleenkin vähemmän. Ja tästä on puhuttu paljon tänään ja muutenkin tästä, että näihin ei ole tulijoita. Tämä nyt ei ihan pidä paikkaansa, joskus pitää, mutta ei aina. Ja sitten on ajateltu, että kehitetään vähän tällainen kevyempi ja todellakin tiiviimpi malli kuin nämä perinteiset vieroitusryhmät. Ja sitten tässä on vielä tällainen yksi ominaisuus tässä meidän mallissa, että nämä tapaamiset, mistä mä tuossa kohta näytän vähän enemmän, niin ne perustuu niin kuin vapaa-valintaisuuteen, että siellä ei ole pakkoa osallistua kaikkiin niin sanottuihin teematapaamisiin. Ja tällainen se sitten on se malli. Siihen kuuluu 4 erilaista tapaamista ja ne on tuossa listattu nyt järjestyksessä. Eli joka ikisessä tapaamisissa käsitellään periaatteessa yhtä tupakoinnin lopettamiseen liittyvää teemaa, mutta todellakin näihin on sitten osallistujan mahdollista osallistua vain yhteen tai sitten kaikkiin. Tai sitten, jos on niin onnellinen tilanne esimerkiksi kunnassa, että siellä pyörii näitä 4 plus vertaistapaamisten settejä, esimerkiksi useampia kauden aikana, niin halukas voi tulla uudelleen, jos tuntuu siltä, että lopettaminen ei onnistu, niin kuin se hyvin usein tuntuu, niin voi tulla kertaamaan ja miettimään niitä asioita, mitkä niin kuin omalta kohdaltaan on ollut sellaisia vaikeita. Ja noiden 4 tapaamisen jälkeen on yleensä sitten mahdollisuus ryhmällä jatkaa vertaistapaamisia joko keskenään tai sitten ohjaajan, vetäjän kanssa yhdessä. Sekin toimii ihan sillä periaatteella, mikä on ryhmä ja miten se on muotoutunut. Ja tätä on nyt pilotoitu vuodesta 2014 lähtien ja 2014 ja 2015 vuoden aikana ja nyt sitten tämän vuoden puolella on lähdetty sitä laajentamaan ja vähän valtakunnallistamaankin. Ja tuossa on nyt sitten sellaisia lukuja, mihinkä on päästy pilotoinnin alkuvaiheesta tuohon lokakuun loppuun tänä vuonna. Ja kartalla se näyttää tältä, että valtakunnallistaminen on todellakin ihan alussa vielä, ei olla suinkaan katettu koko maata. Siellä on vielä tuommoisia sairaanhoitopiirejäkin, johon ei vielä olla saatu jalkaa oven väliin, mutta ei taatusti lopeteta tätä työtä. Ehkä sellaisia hyviä kokemuksia on tuolta Pirkanmaalta, jossa malli toimii äärimmäisen hyvin. Anne on tuolla, voi kertoa lisää sitten, kun tulee kysymyksiä. Ja Exote on aika hyvin kunnostautunut myös tässä ja muutamia muita tuolla Vaasan seudulla myös. Siellä on ollut myös yritysryhmiä. No niin, sitten tämä Tampereen malli on sellainen, mitä me halutaan aina tuoda esiin, koska tämä toimii hyvin. Eikö niin, Anne? Tässä ajatus on nimenomaan sellainen, että tämä tupakointi otetaan puheeksi vastaanotolla, mutta tämän eteen tehdään muutakin työtä. Eli nämä, jotka ottaa puheeksi sen, niin tietenkin motivoivat näitä ja ottavat yhteyttä näihin mahdollisiin osallistujiin hyvin monessa vaiheessa. Ja nämä halukkuudet kirjataan todellakin Pegasukseen sinne potilastietojärjestelmään ja sitten kun uusi setti aina alkaa, niin heille lähetetään kutsuja. Ja useimmiten heitä muistutellaan vielä useampaan otteeseen tästä, että
se ei todellakaan riitä aina, että yhden kerran kehotetaan, vaan siihen täytyy tehdä töitä sen eteen. Ja ymmärtääkseni viimeksi, kun olemme jutelleet, niin tilanne on ollut, että siellä edelleenkin on jonoa. Että aina kun uusi alkaa, niin otetaan yhteyttä, jos joku ilmoittaa, että hän ei tule, niin on kyllä tulija sitten hänen tilalleen. Näin olen ymmärtänyt. No mehän tietenkin seurataan näitä tapaamisia, vaikuttavuuttakin seurataan. On yritetty siitä viime aikoina tehdä semmoinen helppo prosessi, mitä se ei välttämättä ihan vielä valmis ole, mutta kuitenkin osallistujat antavat aina palautetta tapaamisista. He antavat sitä ehkä mieluummin paikan päällä kirjallisesti tai sanallisesti, mutta me yritetään saada tällaista myös toimimaan, että he antaisivat sitä netin kautta. Se on myös hyvin helppoa, että mennään vaan tietylle tuonne meidän nettisivuille ja siellä annetaan palautetta. Ja se, mitä me tähän mennessä ollaan saatu tuon pilotin aikana, niin on tuo noin 100 palautteen antajaa. Ja kyllähän ne kommentit on olleet ihan liikuttavan positiivisia. Ja aika paljon, jos sieltä niin kun ottaa esille, että minkälaista palautetta ihmiset on antaneet muutenkin kuin tuota, että mitä he ovat niin kuin muuten sanoneet siellä palautteessa, niin muun muassa mainitaan sellainen asia, että kynnys kokeilla nikotiinituotteita on madaltunut, koska tämä asia otetaan ihan yhtenä teemana esille niissä tapaamisissa. Se on niin kuin lähestulkoon kokonaisen teeman aihe. Ja vetäjät saavat paljon kiitosta, innostuneita, motivoivia vetäjiä, ilman sellaisia nämä ei toimikaan tietenkään. Ja ryhmän tuki, totta kai, tietysti näissähän käytetään myös ihan niin kuin on aikaisemminkin tuolla tullut ilmi, niin käytetään motivoivaa haastattelua. Ja näillä osallistujilla on se päärooli ja paljon keskustellaan. Ja hirveän monessa palautteessa tulee esille se, että se ryhmän tuki on hirveän tärkeä, olkoonkin, että nämä on vapaavalintaisia nämä tapaamiset. Ja joissakin on tullut esille myös tämä, että häkätestin tulos herätti ja sai niin kuin toimimaan asia hyväksi. No niin. No sitten myös tähän pilottiaikaan me on tehty kyselyitä vuonna 2015 ja tämä on asia, mitä me niin kuin jatketaan ja on itse asiassa pyritty tämä prosessi vähän niin kuin automatisoimaan. Eli osallistujat saavat sen kyselyn ja sen testin tupakointitavoista heti, kun tulevat ensimmäiseen tapaamiseen. Heillä on myös käytössä, he saavat myös tupakointipäiväkirjan ja sitten voivat täyttää sitä tupakoinnin edut ja haitat lomaketta, että kaikki nämä on käytössä ja aloituksen jälkeen kysellään. He saavat kyselyn yhden kuukauden jälkeen, eli oikeastaan sen ryhmän viimeisissä tapaamisissa, mutta sen jälkeen myös 6 kuukauden jälkeen kyselyn. Ja alustavat tulokset tuosta viimevuotisesta näyttää siltä, että halukkuus on toki aika korkealla ja luottamuskin pysyttelee tuolla aika hyvässä jamassa verrattuna tuohon aloitukseen. Ja sitten noista kyselyn vastanneista osallistujista, eli jotka vastasivat tuohon, niin noin puolet ilmoittaa lopettaneensa tuon 6 kuukauden jälkeen. Tokihan me emme tiedä, että mitä sen jälkeen on tapahtunut, mutta suhteellisen hyvältä tuo näyttää, mutta vielä enemmän tätä tietoa täytyy meidän kerätä. Ja itse asiassa meillä on nyt menossa sitten nimenomaan tuon Tampereen kanssa semmoinen oma interventionsa, jossa me 2 tämän syksyn ryhmää seurataan ihan erityisesti näiden asioiden osalta. Ja sitten mitenkä tämä systeemi toimii, niin se toimii aika pitkälle jo tässä vaiheessa verkossa. Ja täytyy sanoa, että kaikki, siis tupakasta vieroittuvat tai ne, jotka on halukkaita lopettamaan tupakoinnin, niin kaikki eivät suinkaan käytä nettiä, että se vaikuttaa meillä kyllä tässä myös vielä. Mutta meillä
Tämä toimii sillä tavalla, että noilla sivustoilla on asiakkaalla se mahdollisuus ilmoittautua. Sieltä näkee koko maan tilanteen, että missä on tulossa ryhmiä, mihin haluaa mennä ja minkälaiseen tapaamiseen. Ja siitä voi ilmoittautua suoraan, mutta hirveän iso osa ilmoittautuu edelleenkin vetäjälle ilmoituksen ja mainoksen perusteella. Sitten meillä on näille vetäjille tämmöinen intra, missä heille on tämä paketti tarjolla, kun he ovat käyneet koulutuksen. Heille on hyvin paljon erilaista materiaalia tuolla. Ja sitten meillä on vielä erikseen tämä seurantatiedon alusta, mihin me kerätään näitä 0-1 ja 6 kuukausikyselyitä. Ja sitten meillä on tulossa verkkotapaamiset, joissa sitten yhdistetään näitä ja vielä sitten noita verkossa tapahtuvia tapaamisia. Pikkusen näistä ohjaajakoulutuksista. Eli me koulutetaan tässä Savuton kunta-ohjelmassa näitä tapaamisten vetäjiä, sellaisia sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisia, joilla on jo taustalla kokemusta ryhmien ohjaamisesta ja esimerkiksi motivoivasta haastattelusta tai motivoivasta keskustelusta. Ja sitten meillä on todellakin mukana aina. Patrik on hyvin pitkään ollut koko tässä Savuton kunta-ohjelmassa mukana. Patrik on yksi kouluttajista. Sitten meillä on Grönruusin Päivi ollut viime aikoina. Hän on kokenut tupakasta vieroitushoitaja. Hän on tässä ollut asiantuntijana myös. Ja sitten tietenkin Savuton kunta meitä toimijoita on ollut mukana. Koulutukset on aika suosittuja, noin 2 vuodessa maksuttomia, 2 kaudessa eli 4 vuodessa maksuttomia. Ja hyvin paljon ihmiset osallistuu niihin nykyään verkossa, eli meillä on mahdollisuus myös verkkokoulutukseen osallistua. Ja tämä on ehkä asia, jota me ei olla vieläkään painotettu tarpeeksi, että ne, jotka osallistuu näihin koulutuksiin, niin me todella toivotaan, että heillä olisi sitten mahdollisuus toteuttaa näitä tapaamisia omassa organisaatiossaan jatkossa. Niin kuin on puhuttu, että tämä yksilöohjaus on vielä vallitsevaa ja osallistujat on kovasti kehuneet, että he saavat hirveän hyvää materiaalia ja tietoja ja tukea niihinkin näistä koulutuksista, mutta me toivottaisiin todella, että nämä johtaisi myös siihen, että näitä ryhmiä perustettaisiin. Ja seuraava on tietysti heti tammikuussa ja siitä jatketaan. No sitten tässä on vielä ohjaajakoulutusten sisällöt, eli käydään aika tarkkaan läpi ensinnäkin kaikki nuo teemat ja kaikki mitä teemat pitää sisällään, millaisia asioita niissä käsitellään, mutta sitten käydään läpi myös näiden ohjaajien omaa jaksamista. Ja toki täytyy nämä tekniset asiat ja nämä käydä ja tämä seuranta ja arviointi ja palautteenanto ja muu. Ja mikä byrokratia tässä sitten tavallaan näille ohjaajille jää siinä mielessä, että me saadaan sitä seurantatietoa. Ja motivoivan keskustelun periaatteella kaikki tämä, niin kuin on aikaisemmin tässä todettu monessa kohtaa. Ja mehän tietenkin kysytään myös palautetta näistä koulutuksista. Toi on nyt tämän vuoden koulutuksista. Siinä on 3 koulutusta ja niiden palautteet näyttää tuolta. Jonkun verran, jos ajattelee niitä palautteita, mitä siellä on sitten kommentoitu, niin tietenkin jos siellä on sellaisia henkilöitä, joilla ei hirveästi ole vielä kokemusta ryhmien vetämisestä, niin he nostaa aina esille sen, että pitäisi saada motivoivan keskustelun koulutusta. Mutta muuten aika hyvää palautetta on niistäkin saatu. No on sitten mallilla haasteitakin kovasti ja hirveän mielenkiintoinen päivä on mulle itselleni ollut tämä, koska tänä aamuna ja päivän aikana on puhuttu hirveän paljon näistä samoista asioista ja nyt tässäkin aikaisemmin, mitä meille on tullut tässä vastaan, että puheeksiotto ja yksilöohjaus on ehkä edelleenkin se vallitseva, mutta
olisi hienoa, jos siitä jatkettaisiin sitten tällaiseen ja esimerkiksi näihin ryhmiin ja tapaamisiin. Ja sitten tämä monitoimijainen yhteistyö, ei pelkästään kolmas ja julkinen, vaan sanotaan nyt vaikka sote-puolella kolmas ja perusterveydenhuolto ja erikoissairaanhoito, koko se ketju. Ja sitten meillä on ohjaajia, jotka myös niin kuin äsken tuli tuossa esille, niin kokevat, että tämä työllistää tietenkin. Toisaalta voitaisiin ajatella, että tämä ei ehkä työllistä niin paljon kuin se yksilöohjaus. Ja sitten yksi ongelma, mikä on ratkaistavissa ja vinkkejä otetaan vastaan, niin on se, että näistä tapaamisista tiedottaminen. Me on kokeiltu esimerkiksi raskaana oleville äideille ryhmiä Oulun tienoilla ja Eksotessa on yritetty. Mielenterveyskuntoutujille yritetään edelleen. Sieltä sanottiin, että he eivät luovuta koskaan. Eli se toteutetaan. Et näihin ei tule ihmisiä. Mutta sitten kun vetäjät kertoo sitäkin tarinaa, että heillä ei ole niinku aikaa eikä resursseja tiedottaa näistä tapaamisista. Eli totuushan on se, niin kuin Tampereen malliin ehkä on todettu kanssa, että ei se yksi ilmoitus tai yksi tiedotus jossakin omissa lähiverkostoissa, niin se ei vaan riitä. Et tässä täytyy ottaa kaikki verkostot käyttöön ja sitten vielä toistaa, eikä luovuttaa. Et kyllä me uskotaan kovasti, että siitä se lähtee. No sitten vielä lopuksi vähän sitä, mitä on tulossa, eli tämä kartan täyttäminen jatkuu. Enemmän vihreitä täpliä sinne. Ja edelleenkin noita erityisryhmiä tavoitellaan ja tapaamisia on suunnitteilla heille. Ja sitten meillä on myös tällainen verkkotapaamisten vaihtoehto rakenteilla. Sitä on hieman aloitettu, mutta se lähtee liikkeelle vuoden alusta. Tanakammin. Tähän on tullut paljon kysyntää. Tähän on tullut ohjaajilta ja tuolta maakunnista ja kunnista kysyntää ja ehkä etenkin tuolta pohjoisen suunnalta juuri sen takia, että matkat on pitkät ja muutenkin osallistuminen on joskus helpompaa anonyymisti ja verkossa muullakin tapaa. Ja tälleen me vaan jatketaan. Kiitos.